Arvoisa puhemies, kiitoksia komissaarille esittelystä. Odotan hetken. Teidän viestinne oli aika positiivinen. Kiinnitin huomiota siihen kovin paljon huolta, että havainneet. Kuitenkin totesitte, että velkasuhteen määrä on edelleenkin 80%. EMU-sopimuksessa olemme päättäneet, että jokaisessa maassa sen tulisi olla 60%. Ja kaiken lisäksi EKP on viimeisen parin kolmen vuoden aikana työntänyt markkinoille ilmeisesti kohta 3000 euroa rahaa. Ja nyt kysymykseni kuuluukin, näettekö mitään uhkia markkinoilla siitä, että samanlainen kupla, joka koettiin runsas 10 vuotta sitten, kurkistaisi jonkun nurkan takaa. Suhtaudutteko tässä mielessä edelleenkin rauhallisesti ja luottavaisesti, että tasapaino toteutuu eurooppalaisilla markkinoilla?